Nissan. Ei tietoa. Oisko Bugatti? Porsche. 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 No tää on Porsche. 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 Vaan Porsche 911 GT2 kai. Jaguar. Tää on... En tiedä. Bugatti. Eiku tää on Bugatti. En tiedä. Tää on Bugatti. Lamborghini. Sit Bugatti. Ei tiedä. Bugatti. En tiedä. Bugatti. En mä kyllä tästä... Ehkä Porsche oisko. Volkswagen. Varmaan Bugatti. Lamborghini. Audi. Joku. Oisko TT ehkä? Audi. R8. Audi. Täytyy olla vuosimallia. Ei tarvi vuosimallia. Audi R8. Ei tietoa. Tää on varmaan se Lamborghini. Mennään samalla Peugeot. No tää on varmaan Lamborghini. Lamborghini. McLareni. McLaren P1. McLaren. Porsche. McLaren. Toyota. Toyota. Ei sano yhtään mitään. En mä muista. Ferrari. Mä arvaan Ferrari mikä suuressa. Kaikki punaiset autot. Tääkin kyllä näyttää Ferrarilta. Nissan. Ei tietoa. Tää on joku vanha Ferrari. Toikin ehkä Bugatti. Bugatti. Tää on varmaan Ferrari. Toyota. Ehkä Ferrari. Toyota. Tääkin varmaan Ferrari. Lamborghini. Lamborghini. En tiedä. Lambo. Lamborghini. Volkswagen. Porsche. Ferrari. Toi on Koenigsegg, veikkaisin. Lamborghini. Lamborghini. McLaren. Oisko tää ehkä joku Pagani? Pagani. Lamborghini. McLaren. Joku Lamborghini. Peugeot ehkä. Osiris tai jotain. Ei tiedä. En oo varma. Lamborghini. En tiedä. Tää on Koenigsegg. Koenigsegg. Tesla. Fordi. Tää hajua. Peugeot. Ferrari. En tiedä. Tesla. Audi ehkä. Aston Martin. Aston Martin. Jaguar. Toyota. Oisko Ferrari? Ei sano yhtään mitään. Ei varmaa. Voisiko tää olla Lamborghini? En tiedä. Nissan. Oisko toi DeLorean? DeLorean.